Ei se vieläkään. 1, 2, 3. No moikka! Onpas täällä paljon... Ketä te olette? Porukkaa, ihmisiä. Ei kun, te olette jotain muuta. Mitä te olette? Te olette se... alkaa Yllä. Mikä se on? Yhdistys. Ystäviä, yhdistys. No, joo, mitä muuta? Te olette se Yleisradio, Yle Uutiset, Yle News. Mikä se on? Englannin News. Ei kun te olette se... Nyt mä muistan. Te olette se yleisö. Moikka yleisö. Ja yleisökin on paikalla. Ei mun tarvitse täällä yksin möllytä. Joo. Mitä teille kuuluu? Hyvä kuuluu. Okei. Mä olen miettinyt yhtä juttua. Semmoista juttua. Onks teillä jollakulla toiveammattia? No mikä se on se toiveammatti? Mikä susta tulee isä? Nyrkkeilijä. Oho! Se on aika iskevä toiveammatti. Musta tulee hoitaja isota. No siinä onkin homma. Hyvä homma. Mitä susta tulee? Sano vaan. Väärinäleikkaaja. Tuut sä meitä leikkaamaan väärinäitä? Meidän Leo on kova syömään väärinäitä. Joo. No niin. Entäs aikuiset? Jos täällä on aikuisia. Onks joku aikuinen niinku toiveammatissaan? Toni on toiveammatissaan, joo sen me tiedetään. Onks joku muu? Siellä. Onks sä toiveammatissaan? Kiva kuulla. Tosi kiva. Onks joku muu toiveammatissa? Siellä on. Sielläkin on toiveammatti. Kyllä se on ihan mahdollista löytää semmonen toiveammatti. Joo. Nyt mä olen kauheasti koittanut miettiä, että mikä musta tulee iso. Mulla on tämmönen iso laukku mukana, niin täällä on kaikkia ideoita, mitä musta voi tulla, kun mä oon iso. Katsotaas mitä ideoita mulla täällä on. Oho, joo, tää musta tulee isona. Musta tulee tämmönen. Mikä musta tulee? Vaupoi. Joo, semmonen. Mikä se on suomeksi? Lehmäpoika. Lehmäpoika. Joo, musta tulee lehmäpoika. Mitä mä sitten teen? Sitten mä lypsän lehmiä vai? Sus tulee hoitaja. Katsotaan mikä musta tulee. On täällä vielä vaihtoehtoja. Jos musta tulee lehmipoiki, niin tarkoittaako se, että mä lypsän lehmää vai teekö mä joku? Mä ajattelin, että lehmipojalla on pistooleja näin ja sit se vaimentaa lehmiä ja härkiä ja sonneja ja ratsastaa preerialla auringonlaskuille. Mut ku... Eihän mä osaa ratsastaa. Ei musta voi tulla lehmiä. Sit mä pelkään semmosia isoja lehmiä ja sonneja ja härkiä, kun ne voi olla kauhean vihaisia. Ja sitä paitsi en mä uskalla tämmöisillä pistooleilla ampua, niistä lähtee niin kauhea ääni. Enkä mä uskalla laittaa äkkiä taskuun. En mä uskalla semmosilla osata. Ei tästä tuu mitään, tää on ihan kauhea. Ei ne oo pistolet. No mikäs tää ammatti vois olla? Pelle. Pelle. En mä nyt pelleks halua. Tää musta tulee isona. Poliisi. Poliisi. No sulla sit Joo. pyssy. Sit sulla Ai, pyssy. täytyyks mulla täällä olla pyssy? Täytyy. Mut jos mä haluan semmoinen pyssy, jos mä olenkin liikennepoliisi. Joo. Mä olenkin liikennepoliisi. Ei liikennepoliisilla ole pyssyjä. Ei kun veterinpoliisi. No vaikka semmonen, niin silloin varmaan korvatullet. Joo. Ei ole. No jos mä olen liikennepoliisi, niin sitten, mitä mä sitten teen? Mä menen tällä reteesti keskelle risteystä tällä ja pysäyttelen rekka-autot ja henkilöautot ja polkupyörät ja jalankulkijat ja kaikki. Sit sä jäät autoalle. Eihän nyt poliisi voi jäädä auton alla, ainakaan liikennepoliisi voi jäädä auton alla. Kyllä vai. Ei kai Kaikki voi jäädä
varmaan sattuu, jos jää autolla. Ei. Ei niitäkään mitään tuu, kun ihan äiti päästä mua yksin kadulle edes kävelemään. Ja sit mä pelkään kaikkia kaareja. Sit jos mä näen semmosia roistoja, semmosia rosvoja, niin en mä uskalla olla poliisi. Miten Raskaita tämmöiset sosiaaliset ammatit. Täytyypä vaihtaa ihan kokonaan alaa. Otetaan tämmönen luonnonvara-ala. Joo. Mikäs mä nyt olen? Mikä mä nyt? Telttailija. Ei ihan. Mikä? Kalastaja. Kalastaja, joo. Kalat on kivoja kavereita. Ne on hiljaisia ja mukavia ja... Sitten kalan kuolee. No sitten kun mä olen kalastaja, niin ai mä pääsen vesille onkimaan tälleen ja laskemaan verkkoja ja nostamaan verkkoja. Hei, kala tulee sillä ongella. Kala varmaan tulee sillä ongella ihan aina, melkein aina tulee kalaa. Mutta kalo sitten hoikaloja, ettei ne syösvoo tai krokotiileja. No, ainakin niitä krokotiileja pitää varoa. Niitä voi olla tuolla Paraisilla vaikka kuinka paljon. Niin! Ja sit ne voisit syödä ja sä voisit kuolla. Se on kyllä iso. No hajoisenko aika iso? Mutta kun nämä on aika epämukavat tämmöiset kalastajan käsineet, kun ei näillä saa edes kiinni mistään, kun mulla on niin pienet kädet. Kauhean vaikeeta hommaa. Niin ja sitten kun siellä vesillä ollaan, niin se vesi on märkää. Ja sit se voi olla kylmää. Niin, mutta pitää olla semmonen ottaa myös mukaan uimahousut. Se varmaan auttaisikin tosi paljon. Sitten Pitäisiköhän olla saappaat vai riittääkö tämmöiset auringonväriset roksit? Ei. Nämä on melkein aidot. Saappaat! Saappaat tarttis olla. Mut mitä jos se vene keikkuu? Joo. Jos on näin isoja aaltoja ja mua alkaa pelottaa ja mitä jos mä puton siitä veneestä ja ei jalat ylety pohjaa? Puton tollain niinku hanska kädestä. Mä pelkään nöötteliveneitä. Pelottava ammatti. Ei uskalla. No pitää sit olla semmonen turvaistuin. Eikö sun pitää olla pelastusliivi, jos on Mikäs homma tää? Se on lentokoneen homma! Lentokoneen ohjaaja, elikkä lentoverämies tai vaikka Tää olisikin hieno duuni. Joo. Sais oikein luvalla olla rohkea ja huimapäinen ja sais vähän semmoista lintuperspektiiviä asioihin. Se on aika yksi vaikeita lapsille. Se voi olla, mutta nyt mä vähän kokeilen, Mulla on mitä tuntuisi olla lentokone. korkealla ja mennä lujaa. Minä olen tehnyt oikean leivon. Ihan kauhean pelottavaa. Ei tästä tule yhtään mitään. Nyt sä taas! Mä unohdin, että mulla on korkean paikan kammotus. En mä uskalla olla täällä. Äiti, isä reppu. Mikä? Ahkera Liisa, vanha ukko. Apua. Uskallanko mä tulla täältä yksin edes alas? Mut jos te rohkaisette mua, olen reipas vaan. En mä uskalla. Jos mä menen kyykkysin vetämään varovasti. Mitä jos sä tulet kalastajaksi? Olipas se pelottavaa juttu. Jos sä tulet veteen, niin sun pitää olla pelastusliivi. Täytyypä laittaa oma lakki päähän ja toipua säikähdyksestä. Pitää olla pelastusliivi. Ja laskuvarjo. Kaikkea pitäisi olla. Minä pelkään laskuvarjoa. Ei se ammatinvalinta ole helppoa. Mistähän sitä apua saisi? Pitäisköhän sitä... Onko se isäreppu jossain? Isäreppu, äitireppu, ahkera Liisa, vanha ukko. Mistä saa ammatinvalinnan ohjausta? Täytyisikö laittaa kättävästi? Vois sitä koittaa. Mitäs kättävästi? Tosi tylsää, kun ei löydy ammatti ja mä oon niin ahkerasti koittanut etsiä. Mitäs?
mä tiedän mikä musta tulee isona. Tiedätkö mikä musta tulee isona? Nyt mä tiedän mikä musta tulee. Musta tulee pastori. Joo. Ihan oikee pastori. Mikä on myrkkeilijä, että sul tulee velka? Mikä on pastori? En mä halua myrkkeilijäksi, kun mä haluun pastoriksi. Se on semmoinen rauhallinen ammatti ja se on niin semmoinen maanläheinen ammatti ja silti niin taivaallinen ammatti. Se on kiva homma. Joo, musta tulee pastori. Eikä tarvitse pelätä rosvoja. Jos kirkkoon tulee entisiä rosvoja, niin tai jos sinne tulee rosvoja, niin sieltä lähtee entisiä rosvoja ulos. Eikö se näin mene? Jos kirkkoon tulee rosvoja, niin sieltä lähtee pois entisiä rosvoja. Joo, niin se varmaan menee. Musta tuleekin pastori. Joo, ei tarvitse mitään ihmeellisiä välineitä ja ihmisten kalastaminen on kivampaa kuin kalojen onkiminen, kun ei tarvitse pelata madolla ja terävillä kouluilla. Joo, nyt mennään sitten vaan saarnaamaan, niin kyllä se sitten varmaan lähtee, eikö lähdekin joo. No niin, nyt sitten saarnaan oikein kovasti teille. Kiva, kun olette kaikki paikalla ja... kun olette kaikki paikalla. Tosi kiva on. Ei tiedä nyt paikalla, kun sä tuolla Saksassa. Tähän mä sanoin. Mä en oikein osaa sanoa mitään. Mitäs sä nyt tällä ei pitäisi käydä? Tai muun. Mikäs tässä nyt mättää, kun ei tässä näin pitänyt käydä. Oli niin hyvä idea, että musta tulee ihan oikea pastori ja ei se edes pelottaisi se semmonen pastorin ammatti niin kuin noi toiset. Mitä nyt pitäisi tehdä? Mistä sitä apua ja ohjetta nyt sais? Pitäisikö kysyä joltakin? Pitäisikö laittaa kättä ristiin? Mikä olisi semmonen hyvä pastorin ohjekirja? Niinku semmonen käyttöohjekirja, semmonen pastorin manuaali. No mikä? Semmonen Jaa. No mikä muu? Raamattu. Raamattu. Se on varmasti raamattu. Mitähän jos olis? Mitenkähän? Aika raskas on mun reppuni. Täällä vois olla jotain. Mitähän täältä löytyy? Oho. Se aina joskus käy sillä lailla, että ne tulitikut eksyy mulle myös. Ja täytyy antaa jollekin, joka on ihan varmasti aikuinen. Onks täällä ihan varmasti aikuisia paikalla? Siellä on ihan varmasti aikuinen. Ihan varma aikuinen saa tulitikut. Mitäs täällä on? No mutta täällähän on raamattu. Täällä on mun oma kuva raamattu. Isä ja äiti on lukenut mulle tätä niin paljon, että mä osaan kaikki ulkoa, kun mä näen kuvat. Mä muistan kaiken. Joo. Täältä varmaan löytyy ohjeita tämmöisille aloitteleville pastoreille. Katsotaan mitä raamatusta löytyy. Muistatteko te semmoisen kaverin kuin Mooses? Joo. No mitä se teki se Mooses? No mitä? No sekin kyseli Jumalalta, joo sekin oli ihan eikä tiennyt mitä sanoa. Mun kissanikin on Mooses. No mitä hän teki? Mutta onko hän sitten se sama Mooses kuin Raamatun Mooses? No ei oo. Eikö ole? No sitten katsotaan mitä Mooses. Mooses oli paimenessa ja sitten hän näki jotain jännää. Oli pensas kun ei palannut ollenkaan, vaikka se koko ajan rätisi tulessa. Sitten Mooses meni pensaan tykö ja kuuli äänen, joka kutsui Mooses. Mooses vastasi, tässä mä olen. Sitten Jumala puhui Moosekselle. Mooses pelästyi, peitti kasvonsa tällä. Oliko se lippu? Jumala jatkoi ja puhui, että saat johtaa mun kansani vapaaksi Egyptin orjuudesta. No mitä sitten tapahtui? Mitä Mooses teki? Oliko se rohkea ja oliko se heti mukana asiassa? No, ehkä melkein. Mooses sanoi näin, että mikä minä olen menemään Egyptin kuninkaan luo?
En minä voi auttaa Israelin kansaa pois Egyptistä, sillä sanoo Mooses. Oliko kovin rohkea kaveri? Ei ollut. Mitä Jumala sanoi? Jumala sanoi, minä olen sun kanssas. Mooses kysyi, että mitä jos ne ei usko minua? Jumala sanoi, että minä olen se mikä olen. Siksi voit sanoa Israelin kansalle, että minä olen lähettänyt sinut. Ai se menee näin, että Jumala kutsuu ja lähettää. Ai jaa. Mitä muuta täältä löytyy niinku rohkaisun sanaa? Täältä löytyy Samuel. Kuka tietää Samuelin? Heikki tietää Samuelin. Ei tiedäkään. No sitten mä kerron teille, kuka on Samuel. Samuel on tommonen pieni poika. Tossa se Samueli on nukkumassa. Sit se on herännyt. Samueli on kuullut, kun Jumala on kutsunut kolmasti, että tässä olen, kutsuit minua, sanoi Samuel. Oho. Samuelilla oli tommonen vanhempi kaveri kuin Eeli. Eeli auttoi Samuelia ja sanoi, että kyllä se on Jumala, joka sua kutsuu. Sitten kävi näin, että Samuel sai neuvoksi vastata Jumalalle. Puhu, palvelijasi puhu. Mitä sitten tapahtui? Tuliko Samuelista sitten pastori? Ja tuliko sitten rohkea kaveri? Siitä tuli miakkari. Ihmiset ymmärsivät, että Jumala oli valinnut Samuelin profeetakseen. Hän kertoi kansalle, mikä oli oikein ja mikä oli väärin. Ai jaa! Mitä vielä löytyy? Muistatteko te tämmöisen kaverin kuin Daavid? Joo, tää on hyvä juttu. Siellä muistetaan Daavid. Muistetaanko jossain muualla, kuka on Daavid? Siellä ja siellä. Aika suosittu ja kuuluisa tää Daavid onkin ollut. Heikkikin muistaa. Jaha, että näin se kävi. Samuel oli sitten tässä isoksi. Samuelista oli tullut semmoinen johtaja. Jumala tuntui sitten Samuelille, että menetään hakemaan Daavid. Daavidista tulee kuningas. Oho, Jumala sanoi Samuelille, täällä se lukee, hänestä tulee kuningas. Jumala siis ohjasi sitä Samuelia, että Daavidista tulee kuningas. Kukas tämmönen kaveri on kuin Jeremia? No tää nyt ehkä osuu vähän meikäläiseen. Jumala kutsuu Jeremian. Jeremia vastustelee. Miksi Jeremia vastustelee? Pelkääksä? Eikö se uskalla? Mikä sen on? Jeremia vastasi Jumalalle, ei Herra, minun Jumalani, en minä kelpaa puhujaksi. Minäkin olen liian nuori. Mäkään kelpaa puhujaksi, kun mä olen liian nuori. Mitä se Jumala sanoi sitten? Mitä taivaallisen sanoi? Oho, aika jännää tekstiä. Älä vetoa nuoruuteesi, vaan mene minne mä sut lähetän. Älä pelkää mitään, äläkä ketään. Olen sun kanssa. Aika jännää tekstiä. Mitäs tästä pitäisi ajatella? Mitäs pitäisi ajatella? Pitäisiköhän nyt ajatella vaikka sillä että kyllä Jumalan täytyy mullekin vielä puhua, että musta voi mikään pastori. Eihän mulla ole mitään sanottavaa, ellei Jumala anna sitä sanottavaa. Mitä jos susta tulee kuningas? No ei Suomessa ole kyllä kuningas. Ei. Presidentti voisi tulla. En mä halua presidentiksi, mä haluan pastoriksi. Joo, haluanpas. Mitä sitten pitäisi tehdä vielä, että ura tästä niinku aukeisi? Pitäisiköhän mun ehkä rukoilla vähän enemmän ja pyytää Jumalalta jotain muutakin kuin uusia leluja tai anteeksi kun tuli oltua taas vähän äkkielli. Varmaan pitäisi pyytää semmosia juttuja. Tarttis varmaan lukea sitä raamattuakin vähän enemmän. Ja sellaista oikeita raamattua, ei tämmöistä kuvaraamattua, vaikka se on aika kiva. Kenestäs mä saisin raamatun lukukaverin? Kuka vois lukea mun kanssa? No kuka? Voisitko sä lukea mun kanssa? Minäkin. Okei, sinäkin voit. Mut jos mä haluaisin, että semmonen mua viisaampi lukis mun kanssa, niin kukas se olis?
No kaikki pääsee mukaan kyllä, mutta... Nyt mä muistankin. Ahkera Liisan kanssa olisi tosi hyvä lukea raamattua. Ahkera Liisa osaa raamatun varmaan tosi hyvin. Kun se on mua 1, 2, 3, 4, 5 vuotta vanhempi, niin se on niin taitava jo. Joo. Nyt mä tein etsimään Ahkera Liisan ja katsotaan, jos se ehtis lukee mun kanssa raamattua. Mä kerron sitten, kuinka tässä käy silloin seuraavalla kerralla. Joo, näin tehdään. Okei, moikka moi! Moi moi!